Mitä sulla on nyt tossa nyt? Nää niinkö tuossa samalla kun nää alkoit mulle selvittää niin siinä on nyt niinkö Siinä on kaikenlaista. Mä oon syönyt jo tässä tavallaan sen pääruuan, mutta sitten mä ajattelin, kun meillä oli tuossa aamujumpat, että hyvä saada myös värejä sinne, niin siinä on kaikenlaisia marjoja, kaikenlaisia jauheita, esimerkiksi kamukamua, mikä on myös marja, jossa saadaan C-vitamiinit, koska C-vitamiinit lähti tuolla kuntosalille just hikoilun mukana menemään. Siinä on myös tuommoinen kohtuun hyvä lisäravinne, jonka pystyy aukaisemaan sen kapselin ja pistää tuonne sekaan. Ja se on lisäravinne erityisesti tuommoista niinku ruokapohjaisista jutuista. Eli se on niinku whole food supplement. Eli se imeytyy aina paremmin, jos on ruoan kanssa. No näytäpä sitä whole food supplement. No se on mutta se purkki. Ihan tämmönen lisäravinne nykyisin saa näitä ihan peruskaupoistakin. Mulla on tämmönen ihan multisportti käytössä. Aha. Tommonen perusjuttu. Mitä siellä on? Onko siellä niinku kaikkia sitten periaatteessa? Ei siellä kaikkia on, mutta siellä on 12 vitamiinia ja 8 mineraalia. Kaikki noi perusjutut. Okay. B-vitamiinit on kaikki, C-vitamiinit on. Magnesiumia ei ole, mutta sitten lähes kaikki muut. Sinkit ja selenit ja molybdeenit sun muut on siellä mineraalit. Okei. Okay. Niin nämä pistit tonne sitten? Kyllä. Niinkö... Tää on tämmönen hyvä treenin jälkeinen. Saadaan siellä. Onko se makia nyt tuo? On, kyllä. Nyt on kovat jumppailut, niin hyvä saada sinne glukoosia myös, polttoainetta. Mistä se glukoosi tulee? Se tulee tästä marjoista ja se tulee hunajasta ja sitten siinä on vielä banaani seassa. Ja sitten pojan aamupuuro. Kyllä, pojan ymmärsinkö mä, että se pohja oli pojan aamupuuro? Kyllä. Jos se oli mitä? Mistä se oli koostunut? Varmaan kvinoasta tehty. Kvinosta tehty aamupuuro. Joo, kvinoa ja varmaan vähän heraa oli siellä seassa. Se mitä sä kuulit liittyy siihen, että mä haluan helpottaa siihen ruoanlaittoon. Joo, eikö niin? Kyllä. Mutta että se ei tuu siitä pussista. Että mä pään sen illuusion pois päästäni, että mä saan kaiken niin jostakin pussista, vaan mä tarvin myöskin jotakin muutakin. Kyllä. Ei? Toi on ehkä semmoinen aika monella mun mielestä menee tällä hetkellä se, että kun me haetaan, on se sitten kasvi, me haetaan joku yhtä kasvia, joka tuo niin kaiken tavallaan jonkun, on se mikä tahansa vaikutus haetaankin tai halutaan. Me haetaan se kasvista ja sitten taas osa ihmistä hakee sen pilleristä. Joo. Osa sitten hakee vaikka tommosista jauheista. Totta kai ne on hyviä, siis kaikissa on työkaluja mitä kannattaa käyttää, mutta se pohja on kuitenkin aina se, että whole foods, kokonaisia ruokia, tuoreita lähteitä, ne aina paremmin. Eli se, että sä kyllä voit elää pusseillakin, mutta se ei ole missään nimessä se optimaalinen mitä haetaan. Vaan pussit on tukemassa sitä tuoretta, hyvää ruokavaliota. Okay. Eli nyt niin sä lähdit siitä myöskin, että, tai niistä vihreistä, se on mielenkiintoista, että tosiaankin, että kuin hirveästi joutuisi, jos mä haen salaatista sen vihreän, niin sitä saa syödä aika paljon. Kyllä sitä saa syödä. Mutta se on kesällä toisaalta tosi helppoa, kun meillä on noin. Sullakin on siellä takapihalla ne kaikki hyvät jutut odottamassa ilmaiseksi. Etuja takapihalla. Tuoreet. Ja pellolla. Että kesällä on tosi helppoa, että sulla ei tarvitse mennä pihalle ja sä saat niin tuoretta ruokaa kuin ihminen pystyy ikinä syömään. Se, että niin tommonen piharuoka hakkaa siinäkin mielessä 100 tommoset kaupajutut. Mekin saatiin tommonen salaatti vaikka, joka on tossa hienosti. Niin jos sä mietit, niin monet ajattelee, että toi on tuoretta. Mutta sehän on jo ollut monta päivää jossain. Ja eihän se ole niinku missään yhteydessä. Katsotaanpa se, mitä se tarkoittaa. Omaan lähteensä, eli siihen, että missä se on kasvanut. Aivan. Se on tosi vähän enää elävää tavaraa niin sisällä. Kaikki entsyymitkin esimerkiksi, ne on elävää tavaraa. Ihmiset syö kokoista ruokaa, että ne saa entsyymiä, mutta ei sillä ole mitään entsyymiä. Ne on kuollut jo siellä. Mutta sitten kun sä menet pihalle, ne entsyymit on edelleen eläviä siellä. Ja silloin sä pystyt hyödyntämään ne paljon enemmän. Totta kai siellä jotakin ensin tyhjää on, mutta Joo. tämmöisenä vertauskuvana. Joo, se matka sieltä tänne on niin vienyt silti jo elinvoima. Kyllä. Joo. Kyllä. Että aina mitä enemmän siinä on askeleita, niin sen vähemmän sitten siellä on tavaraa. Ja mitä lyhyemmäksi se matka pystyy saamaan, niin sen enemmän poveriakin siellä on. Voiko sinä puhua peräti bioenergiasta, että muuttuuko se bioenergia siinä? Kyllä.
Kyllä, on sitten ihan sama mitä kieltä haluaa käyttää. Aivan. Se sitten C-vitamiini vähenee ja tietyt entsyymitoiminnat vähenee siellä, niin se on loppupeleissä sama ajatus, että ne kaikki tuottaa kuitenkin energiaa siellä kehossa. Se energia vähän niin kuin häviää. Vihreältä kuitenkin totta kai kannattaa käyttää, koska se, että syö noita tai sitten syö tuolta pihalta, niin aika harva syö kuitenkaan niin paljon sitä, että saisi kaikkea niitä vihreaineita. Niin ja mä tunnistan sen, että kun ei tiedä. Niin, että se ei tiedä niistä, tiedätkö, että meidän pitäisi saada oikeasti, niin että minkä mä voin tuosta ottaa ja pistää suuhuni. Tai jos siinä on enimmäkseen sitä, mitä mä voin, jos mä ajattelen, mitä lehmät syö, niin nehän syö aika paljon kaiken näköistä. Niin voiko sitä ajatella, että ne mitä lehmä syö, niin mekin voidaan syödä? No ei se ehkä ihan niin yksiselitteistä on, mutta sä voit ottaa sen, kun ei sitä tarvitse vaikeaa tehdä. Sä otat silleen, että otat vaikka 5 kasvia. Ihan varmasti että sä tunnistat voikukan, nokkosen. Sä tunnistat sieltä, mitä se olisi nyt hyviä sellaisia. Apila. No apilaakin totta kai, mutta sitten esimerkiksi joku vuohenputki nyt ei välttämättä ole sellainen, mitä kaikki tunnistaa. Mut silleen, no joo, horsmaki on sellainen, mikä tunnistaa, mutta se on ehkä nyt jo tavallaan se sesonki mennyt sinne niin tuoreen syömisessä. Että ottaa vaikka se voikukan ja nokkosen. Lähtee vaikka niillä 2 pelkästään liikenteeseen. Ja käyttää sitä. Aivan. Ei sitä tarvitse tehdä. Niin ihmiset aina olettaa, että se pitäisi niin tietää koko kenttä ja niin tietää kasvien mekanismi, miten vaikuttaa. Mutta silleen, että keep it simple. Joo. 2 kasvia, mitkä sä tunnistat ja pystyt syömään. Joo, vähän niin kuin sienissäkin, että aloita vaikka tatista, niin se on siinä. Joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Jees. Kun parempi se on se, että sä syöt sitä yhtä niin 4 viikkoa putkeen, kun sä mietit sen 4 viikkoa, että mitä 10 kasvia sä voisit syödä. Tuo kuulostaa tutulta, koska se on ollut se mun kynnys. Kun mulla on sellainen peltoon läntti, jota mä katson, että tuolla on hirveästi kaikkea, mutta Kyllä. Joo, niin se jää ne muutamatkin syömättä. Kyllä. Ja se on niin kaikessa se ilme, että jos miettii tämmöistä niin informaatiotulvaa, niin ihmiset miettii vaikka jotakin liikkumista, ne on sille, että niillä on joku 100 eri niin ohjelmaa, mitä ne niin pohtii sillä älyllisesti, että mikähän näistä olisi kaikista paras. Toi olisi varmaan, tossa mä tekisin niin 6 viikkoa tommosta, joo, ja tuossa toissa mä tekisin 12 viikkoa, ja tossa mä saisin vähän lihasmassa, ja tossa mä polttaisin rasvaa, ja silleen, että me kävelemään. Tavallaan se, että me mietitään ja pohditaan niin paljon asioita, että se tekee tavallaan se tieto, lamauttaa sitä tekemistä tosi äärimmäisen paljon. Joo. Ja mitä enemmän me päästään siitä niin ajatuksesta, että meillä tarvitsee olla täydellisiä, pitää tietää kaikki, lähtee siitä, että ottaa niin yhden askeleen. Niin yksinkertaiselta se kuulostaa, että niin helposti me unohtaa sitä. Joo, se on vähän niin kuin elämässä itsessäänkin, että ota se 1 askel kerrallaan. Kyllä. Joo. Kyllä. Kunhan vaan otat sen, eikä jää jäköttään paikalle. Mene sinne pihalle ja syö se voikukka, niin siitä se lähtee. Syönkö se keltainen vai se varsi vai se lehti? Kaikki. Koko homma? Koko homma. Pitääkö se olla iso, tuore, pieni, vanha? Onko sillä merkitystä? On sillä se merkitystä, jos sä otat semmosia tommosia, ne on aika tujuja. Että sille mitä pienempi se on, niin sen vähemmän siellä on yleensä sitä kitkeryyttä. Sama homma, jos siellä ei ole hirveästi niitä tavallaan sohoreunoja. Joo. Tai sen vähemmän sitä kitkeryyttä. Että jos se on iso ja sitten jos siellä on paljon sahareunaa, niin aika kitkerää kamaa. Sitäkin pystyy syömään, mutta se on paljon voimakkaampaa sitten. Okay. Eli vanhaakin voikukkaa voi syödä? Voi syödä. Yes. Mutta niistä on sitten, mitä voimakkaampaa se on, ei muuta kuin teetä tehdä niistä. Ja silloin lähdetään juomaan voikukkateitä. Vaikka. Joo, jes, kiitos. Mitä se on? Sellainen kombucha-juoma, semmoinen maitohappojuoma, joka on tehty semmoisen 15 vuotta fermentonoisen puuerteen. Mikä? Puuertee. Se on semmoista vihreätä teetä, joka on fermentoitu. Jaha. Eli se on fermentoitua teetä, josta on vielä fermentoitu kombucha-juoma. Jos ei tämä pärää, niin sitten ei kyllä pärää mikään. Mitä tämä tekee elimistölle? No se on esimerkiksi siihen suolistoon äärimmäisen hyvä. Eli silloin kun mä aloitan tämän uuden vaiheen, niin mä otan tämmöisen mukaan. Tämmöisen. Mä voin antaa sulle vaikka siemen, niin voit alkaa itse tekemään sitä juomaa. Meneekö se sitten, kun mä menen sinne Tenerifalle, niin onko se hyvä, jos se lähtee matkaan? No voit se sinnekin ottaa. Joo, että se menee matkalaukussa. Kyllä se menee. Mä toin omani Aasiasta. No hyvä. Silloin lähti. Silloin lähti sinne. Kyllä. Ja tutkitaan tämä rasvahomma, että mä saan ne oikeanlaiset rasvat, että mä ei höpöä ja otan mukaan enkä syö.
Kaksi semmoista aika turvallista vaihtoehtoa on varsinkin tämmöisiä, jos reissailee paljon. On kookosöljy ja G, eli kirkastettu voi. Ja nämä sen takia, että kun nämä, niin kuin meidän tämä asiakas tässä Kaija Virho aikoo reissata ja haluaa sellaista ruokaa, että ei tarvitse jääkaappiin, niin nämä on siinä mielessä hyviä. Eli nämä on huoneen lämmössä, kestää tosi hyvin. Ja yleensäkin näillä molemmilla pystyy myös paistamaan, että nämä on semmoisia hyviä rasvoja myös siihen. G itsessä on kyllä semmoinen, että sanotaanko, että mitä enemmän syö kasvisperäistä ruokaa ja jättää sitä eläinperäistä ruokaa pois, niin G tulee siinä mielessä mun mielestä kyllä koko ajan vaan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Että siinä on semmoisia eläinrasvoja, mitkä kuitenkin ruokkii tosi paljon meidän soluja ja auttaa esimerkiksi meidän hormonitoiminnoissa pysymään kohillaan. Et siinä mielessä kasvirasvat on toki hyviä tämmöiset käsittelemättömät kasvirasvat, niin kuin esimerkiksi avokado sellaisena, oliiviöljy, kookosöljy ja tämmöiset, mutta sitten se ei mun mielestä ihan riitä, koska jos katsoo meidän kehoa, niin me tarvitaan enemmän semmoista rasvaa, joka on biologisesti lähempänä meidän omaa rasvaa. Ja eläinperäiset rasvat on kuitenkin lähempänä, että jos katsoo vaikka meidän aivojen koostumusta, niin se on lähempänä tätä. Eli sen takia tämä on äärimmäisen hyvä kasvissyöjy, varsinkin vegaaneille olisi hyvä miettiä tämmöistä vaihtoehtoa sitten. Miten ne vegaanit suhtautuu tuohon, kun se on? No vegaanithan ei syö tätä, että kyllä niin kasvissyöjät syö yleensä. Toki niin tämä on tosi semmoinen, monenlaisia suuntauksia on nykyisin, mutta jos mennään niin ihan näillä standardeilla, mitä ihmiset luo sitten itselleen, niin vegaanit jättää kaikki eläinkunnan tuotteet sitten syömättä. Että osa niinkin radikaalisti, että jättää ihan ne hunajankin pois, että kun se on eläin ollut siinä mukana. Se kaikki kunnia sille, mutta sitten jos katsoo biologisesti, niin se ei ole hirveän ehkä perustu siihen, että mikä on terveellisin ruokavalio, vaan enemmänkin siihen, että mikä ideologia siellä taustalla on. Mutta se, ei siihen sen enempää, mutta ne on semmoisia niin rasvoja, että ne on hyvä ottaa sulla sitten käyttöön. Kiitos. Ei mitään. Joo.